Tervetuloa huumekulmaan katsojat ja tervetuloa lääkäri Jonne Juntura. Kiitos. Mitä sulle kuuluu nyt? Mulle kuuluu tosi hyvää. Kiitos kysymästä. Mä oon tällä hetkellä töissä Auroran sairaalassa. Erikoistun psykiatriaan ja nyt on ensimmäistä kertaa sairaala töissä. Olin aikaisemmin vuoden, vuoden psykiatrian poliklinikalla töissä ja ollut Kiva nähdä nyt se toinenkin puoli psykiatrisesta hoidosta. ja ollut tosi kivaa. Hyvä työporukka on siskoni kanssa itse asiassa töissä samassa huoneessakin. Onko on hänkin mennyt... lääkäri? Vai hän on hoitaja. opiskelija vielä, Aa, opiskelija, lääkäriopiskelija. Mutta on ollut yllättävän kivaa. Että... Millaista on lääkäriopiskelijoiden opiskelijaelämä tänä päivänä? Siitä kuuluu no, kaikenlaisia huhuja. Se on no mielenkiintoista. Onko se rajuu? No, tietenkin... Mä valmistuin 2019 niin. ja... Sisko ehkä ne opiskelee. Viimeisen... No, sisko opiskelee. Ö, kenen kanssa mä juttelin tässä kyllä aiheesta? Itse asiassa ihan tota, lähiaikoina, koska juteltiin, että miten se on muuttunut se opiskelu meidän ajoista. Ja, ja yhä enemmän nykyään korostetaan juurikin niin päihteettömyyttä. Ö, on yhä enemmän tullut tapahtumia, joissa se alkoholittomuus ei ole ehkä sivumaininta, vaan, vaan yhä useampi on myös alkoholiton. Eikä se herätä sillä tavalla ihmetystä, ää, mitä se on, on niin kuin aikaisemmin herättänyt ihan aiheestakin. Mm. Se on sinänsä niin kuin ihan positiivinen muutos. Ja Se, mikä näkyy myös enemmän, on myös se, että, että otetaan paremmin huomioon erilaisuus ja, ja se, että, että häiriintä tapauksiin puututaan. Ää, ei varmastikaan täydellisesti, mutta että myös niin kuin opiskeluympäristöstä on tehty turvallisempaa. Miten sä koet, että lääkäriopiskeluissa tai nyt lääkärinä, niin miten tota, vaikuttaa tämmöiset keskustelut esimerkiksi kannapiksesta tai eri lääkkeistä. Eli meillähän aika usein puhutaan esimerkiksi sitä, että kannabis voisi olla toimiva lääke tai mm. morfiini on monessa paikassa toimiva lääke mm. ja tavallaan miten sä näet, että kun politiikka ja lääkepolitiikka, ehkä se sotkeentuu välillä mm. mun silmiä ainakin nähden, niin miten sä ajattelet, käydäänkö opiskeluvaiheessa tai nyt mm. työelämässä niin tätä keskustelua tai nouseksi mm. esiin jotenkin, että, että lääkkeet versus huumeet, mm, koska siitä, kun puhutaan katulääkkeistä, niin yleensä mm, puhutaan aika puhtaasti huumeista kyllä kuitenkin. Kyllä kuitenkin. Se on hyvä kysymys ja jos yleisesti mietitään, niin minusta koko lääketieteen koulutusjärjestelmää pitäisi, pitäisi räjäyttää ihan sen vuoksi, että <lacht> <Hellästi>. <lacht> jos mietitään, hellästi aloitetaan kaikki pirstaleisiksi, mutta ihan sen vuoksi, että jos mietitään vaikka, että mikä on päihdelääketieteen rooli, meidän koulutuksessa on, niin se on, se on mitätön. Meillä oli viimeisenä vuotena, oliko, oliko meillä viikon seminaari vai kaksi viikkoa päihdelääketiedettä kuuden vuoden koulutuksessa, jossa me puhutaan, puhutaan kuukausia riposomeista, enkä mä edes muista, mitä ne tekee nykyään. No. <laughs> Ottaen huomioon, että, että päihteet on se, joka tuli myös mun työssä ennen, kun tulin psykiatrialle, niin oli päivittäin siinä työssä mukana. Ö, eli kiteytettynä niin vastauksena siihen yhteen kysymykseen, että ö, miten asiat tulee meidän koulutuksessa esille, niin hyvin vähän. Minusta mm. meidän koulutus ei millään tavalla valmista ö, keskusteluun päihteistä. Mutta sitten se niin yleisempään keskusteluun, että miten se näkyy. Minusta itse, niin kuin, on tervetullut, että me keskustellaan ö, asioista myös, myös niin kuin haittoja ehkäisevällä tavalla, että me ei olla vaan silleen, että päihdet on pahasta, niitä ei pidä käyttää. Mm. Ää, vaan me myös niin kuin puhutaan tarkemmin, että miksi, mitä me tarkoitetaan tällä. Ja, ja osittain otetaan myös huomioon se, että, että meillä on ihmisiä, jotka, jotka tulee käyttämään päihteitä, että miten, miten me voidaan myös sitten tukea heitään, vaikka he ei aina pysty sitoutumaan siihen täyteen. Vaikka niin absoluutismi, kyllä. Mm. Et, et musta se on niin kuin tervettä, koska mä koen, että pitkään ehkä sitä keskustelua on vaivannut sellainen niin kuin että käytetään tai ei käytetä, vaikka jotenkin itse, mm. itse koen, että totta kai se on paljon laajempi spektri. Ja mitä liittyy sitten vaikka kannabikseen, niin äh, kyllähän ne on sellaisia keskusteluja, joita me käydään myös niin kuin potilaiden kanssa. Ää, kun on ajatuksia, että tämä auttaa tähän ja tämä auttaa tuohon. Ää, mutta minusta ne on tosi tärkeitä keskustelua, koska ne on kuitenkin sellaisia keskusteluita, joita he kävisivät, joita he miettisivät. Ää, ja mä ehkä koen, että nyt se ilmapiiri on, on avoimempi sille, mm. ää, jotta siitä pystyy puhumaan ja antaa myös sitä niin kuin tutkittua tietoa. Ja, se on totta, ja niin, nyt sä teet työtä siellä psykiatrian puolella, niin miten usein sun töissä näkyy, että päihteet ja mielenterveyshaasteet jotenkin heijastuu toinen toisiinsa. Ja näihin liittyvät mm. sairaudet, että näkyykö se teillä nyt se, sun työssä? Tai sitä aikaisemmin siellä terveysasemalla. Kyllä, kyllä, Se on tällä hetkellä niin akuutilla mieliala-osastolla. Mm. Ja jolloin moni meidän potilas saattaa kärsiä voimakkaasta itsetuhoisuudesta. Mm epävakaudesta, ää, maniasta, ja, ja kyllä näihin monesti liittyy myös niin kuin päihteiden käyttöä tai päihteiden käyttö voimistaa sitä oireilua, mm. että kyllä se on niin kuin käytännössä päivittäin. Se, mikä se haaste tietenkin on, on Helsingissä, kun päihdepsykiatria on, on, on erillään, että ää, se, miten asioita hoidetaan, niin ei ole aina selkeää. Mm ja joutuu aika paljon soveltamaan sen suhteen, että miten voidaan hoitaa molempia yhtä aikaa. Ja se näkyy myös siinä stigmassa sitten, että, että moni potilas kokee, että jos se kertoo päihdeongelmasta, niin heiltä evätään pääsy psykiatriseen hoitoon. Mm. Ja, ja tietyissä tilanteissa on myös myönnettävä, että, että semmoisia virhearvioita tehdään. ja, ja nähdään juuri sitä luukulta toiselle pompottelua, joka, joka ei hyödytä ketään. Ja se jotenkin musta aina tuntuu niin erityisen epäreilulta, että kun ajatellaan, että puhutaan mieleltä sairastuneista ihmisistä, joilla on mm. siis vakavia diagnooseja, ei yhtä vaan useampia. Mm, kyllä, kyllä. Ja siitä aletaan luukuttaa. Eli kaikista huonommassa oleva, kunnossa olevat, psyykkisesti mm. olevat ihmiset, niin joutuu menemään aika monen luukun kautta ja pelkämään tällaisia asioita. Mutta Munkin asiakkaista mä tiedän, niin kuin, että moni ei ole sanonut esimerkiksi kannabiksen mm -hmm. käytöstä ollenkaan psykiatrisella osastolla. Miten Voiko hoito onnistua, jos käyttää päihteitä ja ei kerro siinä hoidoyhteydessä? Miten se psykiatrinen hoito toimii mm -hmm. siinä Kelvelle. vaiheessa? Ja tämä on tosi tärkeä kysymys ja mä oon niin itsekin miettinyt tätä, tätä paljon, koska totta kai niin hoitavana lääkärinä toivoo, että että siitäkin pystyttäisiin puhumaan, koska sinänsä lähtökohta on se, mikä pitää paikkaansa. Mikä tahansa päihde voi aiheuttaa minkälaisia tahansa psykiatrisia oireita. Esimerkkinä vaikka se, että kannabis voi aiheuttaa ääniharhoja. Mm. Eihän me voida tietää, onko kysymys psykoosisairaudesta, jos ei me tiedettäisiin siitä, että onko siellä päihteiden kautta taustalla. Näinpä. Ja monesti ehkä silleen masennuksen hoito on epäonnistunut, jolloin mietitään, että onko tässä jotain, jota ei nähdä. Ja jos siellä on vaikka merkittävä alkoholin alkoholinkäyttö, niin eihän se ole ihmekään, ettei me pystytä saamaan tuloksia. Eli, eli kyllä se päihteiden käyttö merkittävästi vaikuttaa monesti, mm. ei tietenkään aina siihen niin kuin hoitoon ja, ja minkälaisia myös tuloksia me voidaan saada aikaan. Joten hoitavana lääkärinä toivoo totta kai, että kerrotaan. Mutta kun meillä valitettavasti on, on järjestelmä, joka... joka voi sanoa, että syrjii henkilöitä, jotka käyttää päihteitä. Erityisesti koen, että se... se yksi tahon taho on Kela. Mm. Koska jos mietitään vaikka niin sairauslomia, liittyen niin päihteiden käyttöön, niin monesti, monesti ne hylätään valitettavasti, että henkilöllä on masennusta ja, ja kirjoitetaan masennuksen vuoksi, mutta siellä on jonkun verran alkoholin käyttöä, niin se hylätään. Eli, eli meillä on jotenkin sellainen hassu näkemys tietyistä instituuteista edelleenkin, että, että riippuvuussairaus ei ole sairaus. Vaikka me lääketieteessä tiedetään, että se on sairaus. Ja sitten ne on tosi musertavia, ne sairausloma-päätökset, kun, kun henkilö, joka on viimein saanut asioita eteenpäin ja niin on toipumassa masennuksesta ja haluaa myös apua sen alkoholin kanssa, niin saa sen päätöksen siitä, että kela näkee, että sulla pitäisi olla niin kuin täysin ilman alkoholia, jotta sä voit saada sen sairausloman. Ja totta kai se olisi optimi, mutta me mm. tiedetään, että eihän se niin kuin hoito psykiatriassa, että eihän se ole niin kuin on off, että nyt se on hoidettu, vaan monesti se vaatii pitkää työstämistä. Että tämä on ongelma. Sä puhut todella sellaisesta asiasta, että huomaa, että mulla tulee niin kuin monia monia esimerkkejä mm. mieleen ja tulee niin kuin ajatus, että miten tälle voi tehdä ja miten tämä voi olla näin. Mm. Että jos me ajatellaan kansantauteja, kyllä. Mm, niin miten voi olla, että ihmisillä, että riippuvuutta ei enää voi edelleenkään niin kuin ymmärretä, tai mm -hmm. niitä riippuvuussairauksia osana Elveen. meidän kansanterveys, isoimpia kansanterveysongelmia mm -hmm. ja sairauksia, jota mm -hmm. kansanterveydellisesti me kamppaillaan niiden kyllä, kanssa kyllä, ihan päivittäin. Kyllä. Ja siihen, ei varmaan yksinkertaisia vastauksia, mutta mä näen, että tämä linkittyy siinä aiheeseen, mistä me aloitettiin tämä keskustelu, niin. että että miten päihdelääketiedettä opiske, opetel, opis, opetetaan ää, lääketieteellisessä, koska ne on, ne on se sama lääketieteellisen käydentä lääkäreitä, jotka tekee ne Kelan päätökset. Ja kun sitä tietoa päihdelääketieteestä erityisesti sen, sen niin kuin sairausluonteesta, psyykkisestä riippuvuusluonteesta, ei ole tietoa, niin, niin sitä, niin kuin se mielletään väärin, eli, eli käytetään täysin vanhakantaista tietoa. Niin, eli tietoa ei oikein tavoita monia asiantuntijalääkäreitä. Kyllä, kyllä. Ja kyllähän tässä on, niin kuin, mä mietin, että päihdelääketieteen yhdistys on tehnyt valtavan hyvää työtä, mm -hmm. mutta edelleen päihdelääketieteen ei ole oma tutkimusalansa, mm -hmm. ja sitä ei ole mahdollista suoraan opiskella. Juuri näin, että se ja. ei ole, se ei ole niin erikoistumiskoulutus, vaan niin. se on erityispätevyys, joka on vain muutaman vuoden. Nämä on juuri niitä haasteita, ja erityisesti just te, että toitte sille, että kun ei ole näitä koulutuksia, niin hmm. eihän meillä ole niitä asiantuntijoitakaan. Että tietyllä hmm. tavalla monessa tilanteessa päätöksiä näistä asioista tekee myös ihmisiä, ihmiset, joilla ei ole päihdelääketieteen pätevyyttä. Tämä on tosi tärkeä keskustelu just siitä näkökulmasta, että meillähän on Pähden yhdistyksen ja siellä tuottaman tiedon mm. kautta hirveästi hyödyllistä tietoa, vaikka itsemurhien yhteyksistä, kyllä kyllä. päihderiippuvuuteen tai huumeriippuvuuteen. Mm. Mutta jostain syystä meidän se tieto häviää johonkin mm. matkalle siellä, kyllä. missä pitäisi työtä tehdä. Miten, mikä sai sinut opiskelemaan lääkäriksi? No, siihen... Nyt kun mennään oikein henkilökohtaisuuksiin. Mä en usko, että siinä oli mitään yhtä selkeää syytä, mm. Et sinänsä tarina, että sinänsä tyylinen tarina, että mä harrastin kilpauintia lukiossa ja, ja se meni jotenkin ihan pyörinäksi ja sitten mä olin kuitenkin samalla opiskellut paljon ja ja pärjäsin siinä ja jotenkin se kiinnosti, että, että mitä se lääketiede on, koska moni, joka tykkäsi samoista aineista, haki sinne ja pääsykoekirja oli tosi mielenkiintoinen, joten, joten sinne päädyin. Ää... Helpotti oppimista ehkä. No Siitä kyllä, minkin. mutta siinäkin on vähän niin. jännä se, että se mitä niin kuin lääkikseen vaaditaan pääsykokeessa, mm. ää, fysiikka, kemia, matikka pitkälti kuitenkin, niin enhän mä ole laskenut yhtään laskua niin lääketieteellisessä, että se on niin kuin tavalla, ja mä nyt itse asiassa jopa on hakeutumassakin enemmän opiskelua vaikka ohjelmointia, ää käyminen ihan sivuaiheeseen, mutta että, että, kyllä näen, että lääketieteenkin tulevaisuus on aika paljon niin kuin isomman tietomäärän niin kuin hyödyntämisessä kuin hyödyntämisessä, kun nykyisessä töissä meillä on, on aika paljon niin kuin automa ei, ei, ole automaatiota, vaan mm. semmoista manuaalisuutta ja erityisesti mitä tulee aloihin, kuten psykiatriaan ja päihdelääketieteeseen, jos meillä on äh, valtava henkilöstöpula kaikissa ammattiryhmissä, niin, olisi tosi tärkeää, että me voitaisiin käyttää ja hyödyntää sitä tietoa paremmin, jotta me osataan saada myös parempaa hoitoa. Joo, ja kuulostaa kyllä, että päihdelääketiede ja työ on menossa eteenpäin siltä mm. osin, että kun mä ajattelen itseäni sitten muutamia vuosia ennen kuin sinua, mm. ja, ja niin kuin pidempää työelämässä olleena, niin kyllä, jos ajattelee, että mä oon tullut työelämään, kun kännykät oli uutta niin, kyllä ja kyllä. tietokone oli aivan vieras maailma mm. tai internet, niin kyllä näitä tietoharppauksia taitaa olla luvassa jatkossa. Kyllä kyllä. Edelleenkään printerit ei toimi ja apotti. Jotkut edistykset on ollut myös niin kuin näennäisiä, mutta toivottavasti ne tulee sieltä. Mm. Miten sä koet, että nyt kun sä toimit lääkärinä ja sulla on itselläkin ollut masennustaustaa, mm. niin miten se vaikuttaa sun työskentelyyn? Ja no, se niin kuin oma mm. kokemus asiantuntijuus joistain mm. sairauksista? Aika vähän. Niin. Mä koen, että, että tietenkin itse on siinä onnellisessa tilanteessa, että, että nyt on ollut äh, niin kuin puolitoista vuotta käytännössä sille oireeton, äh, vaikka niin kuin lääkitykset on edelleen niin kuin sen uuden episodin niin ennaltaehkäisen vuoksi masennukseen liittyen. että on, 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 siinä onnellisessa tilanteessa, että se ei ole näkynyt niin paljon siinä arkielämässä nyt viime mm. aikoina se oma, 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 oireilu. Ja ehkä se on myös sellainen asia, jota mä en, en työympäristössä yleisesti ehkä niin kuin tuo paljon esille, että mm. joissakin ehkä yksittäisissä tilanteissa, mutta että se, se, se tota, en, se on, koen, että se monesti vie siinä tilanteessa, jossa ollaan niin huomion, toiseen ja ehkä se kokemusasiantuntijuus asia on, on, sitten niin kuin, olisi ehkä helpompaa, että se tulisi joltakin niin vähän neutraalimmalta henkilöltä kuin, kuin siltä, joka on niin kuitenkin päättävässä roolissa siinä niin kuin hoitoprosessissa, että, että koen, että, että, joissakin tilanteissa se auttaa ymmärtämään, mutta toisaalta ei sitä omaa kokemusta ikinä voi silleen Ää, liian pitkälle ulottaa, Toi, tilanteet mm. on niin erilaisia. Että... Niin ja tässä on ehkä just se hyvä huomio, että vaikka kokemusasiantuntijuus on tosi tärkeää ja niin. tarvitaan, ja mitä enemmän kuullaan kokemusasiantuntijoita, sitä enemmän saadaan näkemystä, niin, mutta samaan asiantuntijana joutuu tekemään päätöksiä vähän eri näkökulmasta. Mm. Kyllä, kyllä. Mä oon sitä sun rohkeutta sillä lailla ja mä oon jotenkin ajatellut sitä, että se on myös tärkeää, että mm. kaikilla meillä on sairauksia, kellä mikäkin sairaus mm. sairastettuna kyllä, kyllä. Ja, ja silloin kun sairaus on kunnossa tai ei, ei oireille ei. niin silloinhan me ollaan työkykyisiä ja kyllä, silloin kyllä. jos joku sairaus ottaa vallan, on se sitten mielentai- tai päihdesairaus, niin mm, kyllä, silloin kyllä. ollaan sitten toisessa ääripäässä ja silloin ei välttämättä todellakaan olla työkykyisiä. Kyllä, kyllä. Mutta tota, sä sivusit tota stigmaa jo aikaisemminkin, mutta et, miten sä ajattelet, et mitä pitäisi tehdä, että me saataisiin stigmaa vähemmäksi myös niinku päihderiippuvuussairauksiin liittyen? Kyllä mä näen, että ne instituutit ja, ja niiden asenne on, on tosi tärkeässä roolissa, koska se kuitenkin luo sen niinku rakenteellisen syrjinnän, ää, joka, joka tietenkään kaikkien puolesta pystyy puhumaan, mutta joka on ehkä monelle se niinku konkreettisin, ää, että monen muun asian pystyy ehkä sivuttaa, mutta ei ehkä sitä, kun, kun se tulee niin viralliselta taholta. Mm. Että et sen suhteen mä kokisin, että se niinku ihan ykkösjuttu on niinku, ää, että me pystyttäisiin niinku tarkastelemaan ää, oman organisaation Helsingin kaupungin psykiatrian, mutta Kelaan ne muidenkin toimintatapoja mm. ja, ja katsomaan, että onko siellä, mitkä on siellä ne niin kuin syrjivät rakenteet, ää, koska siitä olisi niin kuin helpoin aloittaa. Että, se on totta. Että, niin kuin mikä se oma toiminta on, ää, siihen me pystytään vaikuttaa muiden toimintaan paljon vähemmän, mm. mutta mä näkisin, että se olisi se ensimmäinen steppi ää, ja mä koen, että, että hyvin moni muu tekee muunlaista työtä erilaisilla somealustoilla alustoilla puhuu omasta sairaudestaan ja näistä, ja, ja, ja se on myös todella tärkeää työtä. Ää, että juurikin näin, että, että siellä tehdään paljon työtä, ja mä koen, että asiantuntijoina ehkä se ykköstehtävä on muuttaa niitä omia, omia organisaatioita. Mm. Mitä tota, sä ajattelet, voiko siinä olla jotain haittaa, kun kokemusasiantuntijat puhuu omasta kokemuksestaan, tai oletko itse kokenut, että siinä olisi ollut jotain, että nimenomaan mennään väärään asiaa tai ei pysty no en, keskittymään? No ei varsinaisesti. Tai en että, tai jotain. Että se tietenkin siinä on, niin kuin, musta on niin kuin, tärkeää yleisesti, kun, kun niin jos sitten pyrkii niin jakamaan tietoa ja, ja, ja näin ja, ja niin kommentoimaan ja osallistumaan juurikin se, että, että niin tärkeä kaikessa olisi, olisi se niin läpinäkyvyys siitä, että, mikä on, on niin kuin oma mielipide ja mikä on taas niin tutkimuksen perustuvaa tietoa ja vielä että vähän mihin tutkimukseen. Että, että omalla tavalla minusta on tosi arvokasta, että, että meillä on tosi erilaisia ääniä keskustelussa ja, ja, ja se monesti myös luonnollisesti nostaa esille asioita, joita, joita tutkimuskaan ei ole ehkä tavoittanut, ottanut kantaa, herättää uusia ideoita. Ähm, mutta juurikin se, että, että jokaisella on vähän se niin kuin oma roolinsa ja, ja, ja omalla tavalla pystytään niin kuin puhumaan asioista juurikin niin kuin läpinäkyvästi, että, mm. että, että, että perustelemaan ja, ja kun, kun kerrotaan myös kuulijalle, että mikä on mielipide ja oma mielipide, mikä taas niin kuin perustuu vaikka johonkin tutkittuun tietoon, niin se myös ehkä selkeyttää sitä informaation vaihtamista. Mutta lähtökohtaisesti mm. koen sen todella hyvänä. Mitä sinä ajattelet, että nyt soteuudistuksen kynnyksellä tai tässä kun soteuudistus mm. nyt astuu voimaan, niin mitä, tota, miten se voi vaikuttaa päihde- ja mielenterveyshoitoon mm. ja mahdollisesti siihen liittyvää stigmaa? Näetkö siinä uhkia vai mahdollisuuksia? Tämä on hirveän hankala sanoa tässä vaiheessa, kun tuntuu, että, että se uutisointi uudistuksen suhteen... Ää, on pitkälti ja luonnollisestikin mm. rahoituskysymyksistä. Mm. Eikä se ole niinkään mennyt ehkä enemmän silleen substanssitasolle, että miten asiat muuttuu, miten me voidaan paremmin, paremmin järjestellä asioita. Mä itse näkisin, että mikään hallinnollinen uudistus ei itsessään tule muuttamaan mitään, jos ei myös käytäntötapoja muuteta. Tästä no. esimerkkinä konkreettisesti se, että vaikka Helsingin kalastamassa rakennettiin terveys- ja hyvinvointikeskus, mikä se nimi on, jossa sosiaalipuoli ja terveyspuoli tuotiin saman katon alle. Joo, no, ja pilot oikein vielä vuosi Juuri näin, juuri näin. Ja, mutta sitten kun ykköskerroksessa oli se akuutti vastaanotto, olin, olin terkassa silloin vuoden töissä, niin se vuoden lopussa satuin kysymään, että, että ketä sitten ihmiset ovat toisella puolella. Me ei me ikinä puhuttu toisillemme, me olemme sosiaalityöntekijöitä. Että, että se, että me ollaan niin saman katon alla, niin ei, ei tarkoita, että me niin osaisimme keskustella toistemme kanssa, jos ei, sitä ei jollain tavalla fasilitoida ja luoda niitä, niin kuin, niin kuin, että me ollaan yhtenäinen organisaatio. Mm. Eli, eli pelkästään ne niin tilat hallintohimmelit joka on sinänsä loukkaava mutta ne ei riitä, mm. jos ei siellä niin talojen sisällä konkreettisesti tapahdu muutoksia niin siinä, miten me jotain, toimitaan. Pitää olla jotain kohtaavaa toimintaa, kyllä, jotain kyllä. sellaista, että, että istutaan hetkeksi alas tai kyllä, kyllä. Ja jotain, kyllä. Ja jotain vapaamuotoisempaa. Että mikä on se visio, että minusta niin. ei ole enää 2022 perusteita käsitellä niin psykiatria- ja päihdepuolta erikseen. Ähm, ja siinähän se pitkälle se kädenvääntö, että onko se sosiaalipuoli, sosiaaliasia vai onko mm. se terveysasia, niin se on tosi tuhoisa keskustelu, koska siinä ei ole se potilas keskiössä, vaan siinä on ne hallintohimmelit keskiössä. Mm. Että, että toivoisi, että se uudistus, ää, että siinä panostettaisiin siihen, että mikä on se visio ja miten me saadaan se potilas sen hoidon keskiöön. Ihan tosi tärkeä pointti. Mä jotenkin ajattelen, että kohtavassa työssähän se idea onkin oikeastaan mm. se, että mikä, mihin sä tarvit nyt tukea ja apua. Ja kun mulla on nyt työkalupakissa määrättyjä mm. työvälineitä ja taustalla sekä hoitajan osaamista että sosiaalipuolen, niin ei siinä tarvitse enää alkaa miettiä, että käytetäänkö nyt mitä työkalupakkiin, nyt kun on haava kädessä, niin nyt te katsotaan, että osaanko hoitaa ja jos en mm. osaa, niin sitten mä haen paremman on. ammattilaisen Aika ytimessähän se on niin kuin, tätä mm. ihan kohtavaa työtä. Kyllä, kyllä. Tota, mitä sä ajattelet, minkä takia irtihuumeista ryhtä tarvitaan tässä yhteiskunnassa? No se liittyy ehkä siihen, tässä puhutaan niin kuin integroinnista, niin mä itse kokisin juurikin, että, että kyllä se faktahan on tietenkin se itse koen, että, että se niin kuin julkinen puoli eikä, eikä yksityinen toimi,kaan itsessään tule tule niin pysty valitettavasti niin katsomaan kaiken tyyppisiä palveluita ja tukikeinoja. Ja niin kuin tässä roolissa taas sitten kolmannen sektorin järjestöt on tosi tärkeässä roolissa, että, että kyllä mä itse niin kuin näkisin, että, että, se tarjoaa joustavampia ratkaisuja moneen, moneen asiaan kuin, kuin, mitä julkinen pystyy tarjoamaan. Tietenkin toivoisin, että, että niin kuin julkinen pystyisi jotenkin jollain tavalla paremmin ehkä ymmärtämään, mitä kolmannella sektorilla tapahtuu ja Niitä toimintoja voisi silleen niin kuin järkevästi myös silleen niin kuin käyttää toisimme niin kuin hyötyjä paremmin, paremmin hyväksi. Se on ihan totta. Kiitos jonne, että pääsit tulemaan ja jatketaan yhteistyötä. Kiitos kutsusta.